No vastaan tähän kysymykseen nyt kolmelta eri kantilta. Eli oikeastaan jo ihan suoraan fysiikan lakien perusteella me voimme päätellä, että hiilidioksidin ja muiden kasvihuonekaasujen lisääntyminen lämmittää maapallon ilmastoa. Toisaalta taas mittausten perusteella tiedetään, että viimeisten 100 vuoden ja erityisesti muutamien viime vuosikymmenien aikana lämpötila maapallolla on keskimäärin noussut. Tätä lämpenemistä ei voida selittää luonnollisilla tekijöillä, vaan ainakin suurin osa siitä on ihmiskunnan aiheuttamaa. Ja kolmanneksi sitten tulevaisuudesta tiedetään, että ellei näitä kasvihuonekaasujen päästöjä saada laskemaan hyvin jyrkästi, niin ilmaston lämpeneminen maapallolla edelleen jatkuu. Kun keskimääräinen lämpötila nousee, niin silloin muun muassa kovat helteet lisääntyvät, kovat pakkaset puolestaan käyvät harvinaisemmiksi. No toisaalta kun lämpötila nousee, niin silloin maapallolla lumen ja jään määrä kaiken kaikkiaan vähenee. Sen sijaan ilmakehässä vesihöyryn määrä kasvaa. Ja vesihöyryn lisääntymisestä taas seuraa se, että rankkasateet tulevat voimistumaan monilla sellaisillakin alueilla, joilla keskimääräinen sademäärä ei kasva. Me tiedämme, että meillä on luonnollinen kasvihuoneilmiö, koska ilman luonnollista kasvihuoneilmiötä meidän keskilämpötilamme koko maapallolla olisi noin miinus 18 astetta, eli sama kuin on pakastimessa. Ja toiseksi tiedetään se, että kasvihuonekaasujen määrä, hiilidioksidin, metaanin on noussut hyvin voimakkaasti viimeisen 150-200 vuoden aikana. Ja nykyinen nousuvauhti on noin 2 miljoonasosaa eli ppm vuodessa. Ja juuri nyt ollaan ylitetty 400 ppm määrä hiilidioksidia. Jos tämä nousuvauhti jatkuu noin 25 vuoden päästä, ollaan ylitetty 450. Ja noin 40 vuoden päästä ollaan ylitetty 500 ppm eli miljoonasosa. Sen lisäksi tiedämme, että on hyvin paljon takaisinkytkentöjä, mitkä voimistaa tätä vaikutusta, mutta myös sellaisia takaisinkytkentöjä, jotka hidastavat tätä vaikutusta. Eli tiedämme, että nämä ovat totta. Sitten on hyvin paljon sellaisia asioita, jotka ovat todennäköisesti totta ilmastonmuutokseen liittyen. Ja tämä tekee asian mutkikkaaksi. Eli kun otetaan nämä todennäköisesti totta, eli lämpötila todennäköisesti nousee, ääriilmiöt todennäköisesti nousee ja niin edelleen. Ja kun otetaan mukaan nämä takaisinkytkennät, niin meillä on oikeastaan aika vaikea sanoa, miten tämä ilmasto oikeasti muuttuu täällä Suomessa tai edes maailmanlaajuisesti. Mutta tämä todennäköisyys on niin iso, että meillä tapahtuu jotain sellaista, mitä me emme halua. Että meidän oikeasti täytyy tehdä jotain. Ja nämä perustekemiset, mitä voidaan tehdä, on se, että me elämme kohtuullisemmin, kulutamme vähemmän, käytämme vähemmän fossiilisia polttoaineita ja niin edelleen. Eli tavallinen kansalainen voi tehdä monennäköistä ja kansalaiset yhdessä voi tehdä monennäköistä. Mitä muuta me tiedämme ilmastonmuutoksesta on se, että on varmaan mutkikkain ongelma, mitä ihmiskunnalla on tullut vastaan. Me tiedetään, että meillä on hyvin monia havaintoja ilmastonmuutoksesta. Ensinnäkin me tiedetään siitä, että ihmiskunnan fossiilisen energian käyttö on johtanut ilmakehän kemiallisen koostumuksen muutokseen. Erityisesti näkyy siinä, että meidän hiilidioksidipitoisuus on saavuttanut niin sanotun 400 ppm tason viime vuonna. Ja sitten myöskin meidän toisen merkittävän kasvihuonekaasun, eli metaanin pitoisuus on merkittävästi kasvanut sitten esiteollisen ajan. Ja näiden kahden kaasun lisäys ilmakehässä on sitten johtanut alemman ilmakehän lämpenemiseen ja viime vuonna rikottiin tämän yhden asteen lämpenemisraja sitten 1700-luvun ja nyt tässä itse asiassa ihan viime kuukausina me ollaan rikottu vielä suurempia ennätyksiä, eli esimerkiksi katsotaan tätä helmikuuta 2016, niin me oltiin 1,6 astetta normaalia korkeammassa tasossa koko maailman mittakaavassa. Sitten me ollaan koettu muutoksia myöskin maailman sadejakaumissa, eli meillä on alueita, jossa on ryhtynyt satamaan enemmän ja on koettu lisää tulviin liittyviä ongelmia. Sitten meillä on maailmassa alueita, jotka kärsii yhä enemmän kuivuudesta,
Tämmöisiä alueita on muun muassa Afrikassa tällä hetkellä, esimerkiksi Etiopiassa on hyvin paha kuivuusongelma, samoin Zimbabwessa ja myöskin Pohjois-Etelä-Amerikassa on koettu merkittävää kuivuutta ilmastonmuutoksen takia, esimerkiksi Amazonasin alueella ja muun muassa Kaliforniassa on tämmöisiä kuivuusongelmia ilmastonmuutokseen liittyen. Sitten me ollaan havaittu, että kaikista suurin muutos on havaittu merialueilla, eli suurin osa tästä lisälämmöstä, mitä ihmiskunta on tuottanut, eli yli 9% siitä lämmöstä on varastoutunut meriin ja tämä valtamerien paksu meripatia on ryhtynyt lämpenemään. Ja se on myöskin johtanut siihen, että tämä merivesi on lämpölaajentunut ja se on ollut merkittävin syy tähän mennessä meriveden pinnan nousulle. Ja meriveden pinta valtamerillä on noussut noin 20 senttiä tähän mennessä. Sitten kaikista suurin muutos on havaittu pohjoisella napa-alueella eli arktisella alueella ja siellä tästä jääpeitteen massasta on noin puolet hävinnyt ilmastonmuutoksen myötä. Ja myöskin sen jääpeitteisen alue on ryhtynyt kutistumaan. Sitten jos katsotaan muita jääasioita, niin myöskin meidän kaikki vuoristojäätiköt tällä hetkellä sulaa. Ja näiden vuoristojäätiköt on siinä mielessä merkittäviä, että ne tuottaa makeaa vettä maailman suuriin jokiin. Ja kun näitä jäätikköjä kutistetaan, niin samalla me saadaan jatkossa yhä vähemmän vettä maailman suuriin jokiin, jolla on sitten ongelmia, joka tuottaa ongelmia sekä maanviljelykselle että ihmisten hyvinvoinnille että myöskin teollisuudelle, jotka tarvitsee tätä vettä raaka-aineekseen. Tässä oli esimerkkejä siitä, mitä ilmastonmuutos on tuottanut tähän mennessä. Ja sitten me tiedetään, pystytään aika hyvin mallittamaan tätä ilmastojärjestelmää. Ihan kaikkia me ei tiedetä vielä, mutta varsin hyvin kyetään esimerkiksi simuloimaan viimeisen 150 vuoden ilmastokehitys. Ja näillä ilmastomalleilla voidaan sitten simuloida, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Ja me tiedetään, että jos me ei näitä kasvihuonekaasujen päästöjä, erityisesti hiilidioksidin päästöjä ryhdytä merkittävästi vähentämään, niin silloin me tullaan elämään merkittävästi nykyistä lämpimämmässä ilmastossa. Ja jos me jatketaan tätä fossiilisten polttoaineiden käyttöä tähän asti olleella tavalla, niin silloin me nähdään semmoinen 7-8 astetta lämpimämpi planeetta, joka tulee säilymään jopa kymmeniä tuhansia vuosia. Tämä hiilidioksidipitoisuuden palaaminen takaisin tähän normaalitasoon, eli tähän esiteolliseen aikatasoon, niin siihen menee jopa 100 000 vuotta. Eli jos me ei nyt lähivuosikymmenellä tälle asialle jotain tehdä, niin silloin me tullaan olemaan isompien ilmastonmuutosongelmien kanssa tekemissä, ja tämä tulee vaikuttamaan maailman ravinnon tuotantokykyyn, se tulee lisäämään pakolaisuutta ja tulee tuottamaan myöskin merkittäviä taloustappioita. Ja näitä taloustappioita tulee muun muassa siitä, että useat meidän maailman isoista kaupungeista on rakennettu rannikolle ja tämän meriveden pinnan nousu noin metri vuosisadassa, niin tulee sitten näitä kaupunkeja pikkuhiljaa jättämään veden alle. Eli tässä on tätä tulevaisuuden hahmottelua ja jos me tosiaan ei ryhdytä muutokselle tekemään mitään, niin silloin me ollaan varsin huonossa tilassa noin koko planeettana. Mutta no aika paljon on kuitenkin siis myös asioita, joita ei tiedetä. Eli vaikka siis tiedetäänkin, että kasvihuonekaasujen lisääntyminen lämmittää ilmastoa, ei kuitenkaan tiedetä läheskään tarkasti, kuinka paljon se nostaa lämpötilaa. Ja tässä se kaikkein suurin syy on se, että ei pystytä vielä ennustamaan luotettavasti, miten ilmastonmuutos vaikuttaa pilvisyyteen maapallolla. No, lisäksi ylipäätänsä siis tällaisten paikallisten ilmastonmuutosten ennustaminen on paljon vaikeampaa kuin maapallon keskilämpötilan muutoksen ennustaminen. Mitä sitten tulee näihin ääriilmiöihin, niin niistä kaikkein vaikeimpia on erilaiset myrskyt. Eli toisin sanoen vielä ei siis voida esimerkiksi sanoa varmuudella, että tulevatko myrskyt Suomessa voimistumaan vai heikkenemään tulevaisuudessa. Ja sitten vaikka tiedetäänkin, että maapallolla valtamerten pinta nousee ilmaston lämmetessä, ei kuitenkaan tiedetä, kuinka nopeasti se nousee.
Ja tässä se kaikkein suurin pulma on nyt sitten Etelä-Mantereen ja Grönlannin mannerjäätiköiden käyttäytymisen ennakoiminen. Ja lopuksi aika huonosti tunnetaan sitten myös se, että miten tämä ilmastonmuutos vaikuttaa kasvihuonekaasujen luonnolliseen kiertokulkuun. Eli käykö esimerkiksi niin, että tämä ilmaston lämpeneminen sitten itsessään nostaa hiilidioksidin ja metaanin pitoisuuksia sillä tavoin, että sen takia sitten ilmastonmuutokset kasvaisivat suuremmiksi kuin mitä nämä nykyiset mallilaskelmat antavat olettaa. No me emme esimerkiksi tiedä sitä, että mitä tapahtuu Siperiassa. Onko tämä Siperian laajat alueet, siellä on todennäköistä, että siellä sulaa ikiroutaa, mitä sitten tapahtuu, kuinka paljon lisää metania pääsee, vihertyykö se alue, mitä tapahtuu niille laajoille metsille, onko se tulevaisuudessa hiilinielu vai lähde, tuottaako se lisää aerosolihiukkasia, nämä pienet aerosolihiukkasethan viilentävät ilmastoa. Mitä tapahtuu kvantitatiivisesti? Meillä on aivan liian vähän mittaustuloksia, eli niitä tarvittaisiin huomattavasti lisää. Ja tätä valitettavasti ei tiedetä, mutta se ei silti tarkoita sitä, että kun tätä tietoa ei ole, niin nyt ei kannata mitään muutakaan tehdä, vaan tämä tieto tarvitaan tähän lisäksi, että pystytään saamaan nämä tiedot entistä vankemmalle pohjalle. Ja myös samalla pystytään sanomaan aika selkeästi sen jälkeen, että mitä tapahtuu, miten nämä takaisinkytkennät vaikuttaa, paljonko meillä on aikaa tähän +2 asteeseen, +1,5 asteeseen. Mitkä on ne oikeammat toimenpiteet, miten pystymme esimerkiksi hiilinieluja vahvistamaan, joka on hyvin tärkeä osa tässä, että pysytään 1,5 asteessa ja niin edelleen. No oikeastaan siis se perushaaste meillä on se, että nämä ilmastomallit on vielä jossain määrin karkeita, eli me ei voida ihan kaikkia ilmiöitä niissä simuloida riittävän hyvin ja jos me saadaan lisää parempia tietokoneresursseja käyttöön, niin voidaan mennä tarkempaan erottelukykyyn näissä malleissa ja voidaan sen kautta tuottaa parempia ennusteita. Mutta esimerkkiä siitä, missä on epävarmuutta, on se, että miten tämä merien ja ilmakehän vuorovaikutus etenee. Esimerkiksi jos me haluttaisiin tietää, että mitä ilmastossa tapahtuu seuraavan 10 vuoden aikana tai seuraavan 20 vuoden aikana, se on epävarmempi kuin ennuste 50 vuoden päähän tai 100 vuoden päähän, johtuen siitä, että tämä merien ja ilmakehän lämpötasapaino, tämmöinen muutamien vuosien skaalassa oleva vaihtelu tunnetaan huonommin. Sitten meillä on vielä myöskin muun muassa tähän pilvien fysiikkaan liittyviä epävarmuuksia, jotka liittyy sitten myöskin tämmöisiin matalapaineiden syntyyn ja liikkeisiin. Näihin liittyy vielä epävarmuutta. Ja sitten myöskin tähän esimerkiksi pohjoisen jäätikön sulamiseen ja miten me se pohjoinen jäätikkö kuvataan näissä ilmastomalleissa, siihen liittyy vielä haasteita. Mutta yleisesti ottaen voi sanoa, että nämä ilmastonmuutoksen riskit on riittävän hyvin kuvattu, että poliittinen pohja päästöjen vähentämiselle on varsin vankka jo olemassa. Että siltä osin voi sanoa, että tiede ei ole epävarmaa, mutta tämmöisiä yksityiskohtia vielä on syytä hioa ja ilmastotutkimukseen on syytä satsata myöskin jatkossa.